Mulla on isot synttäripileet tulossa. Bilen listalla on 6 tyttöä, 15 poikaa. Oliver, pidät sä ne bileet? Miks sen pitäis? Ei vähän varovaisuutta. Ei ole istut tämmöisiä porkkanoita. Siellä on se tämmönen äiskä ja iskä. Jos jotkut idiotit on ajanut tässä ylinopeutta, niin sehän on niiden oma vika. Millä tavalla se minuun liittyy, hä? Niska ajoi aina omaa ajoa. Mä näytän koko kaupungin. Oliver, onko sulla tyttöystävä jo? Ei vielä. Missä sun tytsy on? No Katri on nyt miehensä ja lastensa luona. Tarvitko apua? Paljon sä haluat palkkaa? 50 tunti. Saat euroa. Kiinni veti. Kun mua, mä oon aikuinen. Meidänkin vanhemmat on kuolleet. Juu, ei tosta nyt kyllä irtopisteitä heru.